hakkamme palveka. Herra kolma Jeesus Jumala. Tänään me siitä päivästä ja me saamme tänään sinun sana luketa. Palvettamme. Läkkitä pyhä vaime meille avaamaan sinun sana. Jeesuksen nimessä me sitä palvettamme. Amen. Amen. No niin, tänään meidän teema on Kesson iniminen ja se järki me luommekin se esimerkiksi Moosesen kirjaa teisest peatykkistä. Akka mä rääkin teille nattukkeen ennen sitä. Mä teekään se kysymys on sinulle tuttav. Kesso iniminen. Akka mä tean, että yltiseltä se on ollut ihmisille vaikka huvittav ja jopa sellainen sykav kysymys. No ehkä rohkeammin sellaisille ihmisille, kelle meiltip mötletä rohkeammin ja kello on aika mötletä. On jopa mötletty niin, että ihmisen erältä ploomatest se, että mä teatap, että mä ent on olemassa. Ja oska myöltä sitä, kes mä olen. Ja tean, että siitä kysymyksestä, kes ihminen on, kes mä olen, niin siitä on jopa tullut ahistusta ihmisille niin paljon, että sillä on jopa oma nimi, niin öelty eksistentiaalinen probleemi. Ahistus sest, että mä olen. No, kui keegi ei eesti sitä praegusella ajalla mötle, niin mä tean, että suomalaiset nuoret kyllä mötlevät sitä kysymystä. Mä just pari nädällä takaisin lukesin ajalehdestä, että suomalaiset nuoret, kun nad on leirikoolis, niin nad siellä mötlevät sitä, että millinen on kristillinen opetus ihmisestä. Ja siinä kirjoittataksi niin, että ne suomalaiset nuoret toisesti voiteltavat kristillik opetuseka. Sest nende oma arvamus tämä kliimakriis kesällä on ollut se, että ihminen on loppujen lopuksi looma, nagu teisetkin loomat. Ja siinä artiklis kirjoitettiin, että nuorille on vaikka raske mötletä niin, että näiteks nende lemmikit oleks vähemmän väärnäiset kuin teiset ihmiset. Ja minun mielestä jopa vaikka hea, että nuoret mötlevät niin sykavat asiat ja sovin, että nad siellä leirikoolissa leisivät itselle sellaiset oikeat vastuset näitä kysymysille. Kes on iniminen? Se kysymys me jopa leitamme Biblistä. Psalminte raamattus, missä oli naku Israelin lauluraamattu, psalmis 8 öeltakse, voi ehkä rohkem lautakse, niin. Kui mä näen su taivast, su sormete tööt, kuut ja tähti, missä olet rajannut. Siis missä on iniminen, et sä temalle mötlet. Ja inimisen poik, et sä temaa eest hoolitset. Siinä vaatenurkon täpselt just se, missä on praikuisen ajaa kosmologia vaatenurkon luka. Universumi on vaka suuri ja loppujen lopuksi iniminen on niin väikke osa siinä. Aga siiski iniminen on Jumalalle tähtis. No mä soovin niin, että tänään kun me hakkamme Bibli lukemaan, niin meillä ei tule sellainen, missä sana oli ahistus. Tänään me rääkimme nattukke rohkeam positiiviselta ihmisestä ja järkimisellä kohdalla siis rääkimme rohkeam siitä teisestä puolesta ihmisessä. No, kui sä olet paremmin ollut meidän Biblitunnilla, me jopa lukesimme, kuin Jumala loi ihmisen. Tänään me luemme, kuin Jumala loi teisen korra ihmisen. No ehkä ei ole niin. Mä en tiedä, jos sä olet hiljem tähelle pannut takaa, kun me vaattamme Bibli alkusta, on siellä todelliselt 2 loomisluku. Esimene alkaa sieltä Bibli alkusesta ja se loppuu teise peatykki salmi 4 esimmäisen fraasi. Voit sieltä vaattata. Esimmäinen luomisluku se on luku taivaan ja maan syntimisestä kuin neet looti. Ja järkmisessä fraasissa hakkab se teinen luomisluku. Sillä ajalla, kun Isant Jumala teki maa ja taiva ja niin etäsi. Siinä on siis 2
erinevat loomisluku. Ne on nattukke erinevat teisistä, aga ne ytlevät loppujen lopuksi samatesta asioista nattukke erinevatest vaatenurkatesta. Ja ne kaksi loomisluku, ne täientävät teine teistä. Voi olla, naku Bibliteavus opettaa, että ne loot on syntynyt erinevattelu aikatelu ja hiljem ne on kokkupantu meidän Biblissä. No ennen kuin me hakkamme lukemaan sitä teistä loomisluku, niin vaattamme vielä kiireesti, mitä se ensimmäinen loomisluku ytles meille inimisen loomisesta. Se oli se ensimmäinen peatykki ja salmit 27 ja 28. Ja Jumala loi inimisen oma näön järki. Jumala näön järki loi tema. Ta loi tema meheksi ja naiseksi. Ja Jumala onnistas neitä ja Jumala ytles neitä. Olke viljekkat ja teit saaku paljon. Täitke maa ja alistake se enestelee ja niin etäs. Ensimmäisen luomisluku järki siis iniminen looti Jumala näön järki. Suomen tolkentuses ja näiteks inglise tolkentuses siinä lukee niin, että iniminen looti Jumala piltiksi. Imago Dei, kun se latinakeeles on. Ja se onkin ollut teologiassa sellainen yksi suur kysymys, että missä nyt tähän että iniminen on Imago Dei. Esimerkiksi loomisluku järki iniminen lootika meheksi ja naiseksi, valitsema loomariiki ja taimeriiki. Ja näitä asioita me mötlemme rohkem kuin teinen loomisluku ytlep nendestä samates asioista, joka me panemme tähälle, että jopa siellä ensimmäisessä loomisloos on ytletty niin. Ja me hakkammekin nyt lukemaan sitä teistä peatykki ja luemme ensimmäiseksi sieltä psalmista 4-7. Ja jos mä saan kysytä Andrus. Se on luku taeva ja maa syntymisestä, kun ne luotiin. Sel ajal, kui Jehova tegi maa ja taeva, kui ainuski välja põõsast ei olnud veel maa peal ja ainuski väljarohtu ei olnud veel tärganud, sest Jehova Jumal ei olnud lasknud vihma sadada maa peale ja inimest ei olnud põldu harimas, tõusis udu maast ja kastis kogu mullapinda. Ja Jehova Jumal valmistas inimese, kes põrm on mullast ja puhus tema ninasse elavat õhku. Nõnda sai inimene elavaks hingeks. Aitäh. Kuidas sulla oli se Jehova Jumala, kas se on minkä teinen? Vana tõlge 1967. No niin, selkeä. Minun lukee Issand Jumala. Selkeä. Siinä on vist teine variant. Joo. No siinä on vaikka huvittava kohta minun mielestä. Varem inimisestä ensimmäisessä luomislaus yteltiin sellainen rohkein kuninklik pilt, että iniminen on Jumala pilt, kes valitsee koko maailman. Ja nyt siinä öältakse, iniminen on porm, kelle Jumala valmistas mullasta. Missä ei voiks tähendätä? No minun mielestä pohjimmattelisesti se ytlepsestä tosiasiasta, että iniminen on kehallinen olevus, no kun luomaton ka. Loppujen lopuksi, kun me uurimme inimestä kehallisena olevusena, me olemme vaka sarnaset luomateka. Koik meidät on ehitetty samasta maailman materiasta ja meidän kehastruktuuri on jopa vaka sarnainen näiteks ahviteka. Hebrea kieles, kun iniminen looti naku maa mullasta, niin se sana maa on Adam ja iniminen on Adam. Adama ja Adam. Ehkä ne on vaikka sarnaiset ne sanat maalle ja inimiselle. Ja hiljem kun siinä meidän tolkentusessa ensimmäisen inimisen nimi on Aatam, ehkä te ytlette niin Aatam, niin loppujen lopuksi se voi olla, että alkuisessa se ei ollut nimi, voisi oli rohkeammin iniminen. Se ensimmäinen iniminen, kes teki sitä ja sitä.
Aga iniminen pole ainult porm voi multa. Siinä ajateltaanko meille, että Jumala puhuu tema ninasse eluhink. Ja nonta sai iniminen eläväksi hinkeksi. Iniminen on siis elävä hink. Ja sekin on minun mielestä vaikka huvittavalta ytletty. Läpi ajan on ihmiset mötlennyt ja rääkinyt, miss iniminen on. Ja kuin mä tean, niin vaikka yltinen mötte on ollut se, että iniminen koostuu 3 osasta. Mä ei ole täiesti kintelkaste estikielessä kasutatte näitä sanate akka. Iniminen on keha, hink ja vaime. Ja se teisest ja kolmantesta on ollut väitlust, että kas näitä on sama asia voi, kas näitä on erinevä asia. Että kas hing ja vaimo on sama voi, kas ne on erinevä. Aga ehkä se on ainut sellainen defineemiris kysymys. Läpi ajan on ollut vaikka populaarinen mötte se, että inimisen keha on halp ja inimisen hink ja vaimo on hea. Että ihminen on nagu sellainen kahdetahullinen olemus, kun se on hea osa ja halpa osa. Aga minun mielestä sellainen mötte, että yhdenkortnesti keha, halp, hink, hea, se ei sopi vakahasti yhteen ristiusuka. Vaikka mä saan kyllä aru, että Biblistä voi kleita sellaisia kohtate, kust voi kleita toetust selle. Aga minun mielestä Bibli pilt ihmisestä rohkeammin, että meidän keha, hink, vaim on tukevasti nagu yksi tervik. Ristiusun järki näitteeksi meidän ihu on pyhä vaimun temppeli. Ja meidän yleistousminen, se ei ole hinkellinen asia, se ei ole vaimullinen asia ainut, vaan se on jopa ihullinen asia. Jumala siis puhuu inimeseen eluhinkuse. Inimisessä on elävä hink, missä on Jumala tälle antanut. Jumala ei tee samalla viisillä näitteeksi loomatelle. Iniminen on ainut kes saa elävä hinke. Selkeä. Ehkä voi jopa öelda niin, että se kun ihminen saa se elävä hinke, niin siinä kohdassa ihmisestä tulee sellainen toellinen ihminen. Ihminen, kes on persoon, ihminen, kes on rohkeampi kuin näitteeksi loomat, voimellinen tekemään jopa sarnaisia asioita, mitä Jumala tekee. Ehkä se on sitä olla Jumala pilt imago Dei. Näitteeksi, että ihminen luo uusi asioita, näitteeksi kulttuuri voi kunsti läpi. Ihminen suhtlee erillisellä viisillä teistä ja Jumalakaan. Ihminen voi jopa armastata teisi, niin kuin Jumala tekee. Selkeä loemme Psalmista 8-15. Kas Tuomo silloin Biblisin voi. 8-15. Ja issand Jumal istutas Eedeni rohuaia päevatõusu poole ja pani sinna inimese, kelle ta oli valmistanud. Issand Jumal laskis maast tõusta kõiksugu puid, mis olid armsad pealt näha ja millest oli hea süüa ja elupuu keset aeda ning hea ja kurja tundmise puu. Ja Edenist sai alguse jõgi, mis kastis rohuaeda, jagunedes sealt peale 4 haruks. Esimese nimi on Piison, see voolab ümber kogu Havilamaa, kus on kulda. Selle maa kuld on hea, seal on pedola vaiku ja karneoolikive. Ja teise jõe nimi on Gihon, see voolab ümber kogu Kuusimaa. Ja 3. jõe nimi on Hidekel, see voolab hommikupool Assurit. Ja 4. jõgi on Frat. Ja issand Jumal võttis inimese ja pani ta Eedeni aeda harima ja hoidma. Oli 15. Ja veel kuni 18. 18, oh. Ja issand Jumal keelas inimest... Oi, aitta, ei ollutkaan. Oli kuni 15. Ja oli toivossa. Ja siis siinä Jumala istuttas Eedeni rohuaija
kun tulee inimestä esimene kotu. Inimisiä on alatti huvittanut se, että kus eteni rohuaja oli ja kuitas me nyt se leidamme. Ja siinä annetakse meille näkyy maanmärkke suurte jokite järki. Aga kui toillisesti hakkaattaa nende järki eteni rohuaja kaartille joonistama, niin on tähelle pantu, että se on vaikka keerullinen jopa voimattu yleisanne. Voi olla, että me ei praegusella ajalla toesti teata, että kus ne joet maailman alkuisessa oli, voi olla niin, että se lukupole siinä mielessä ajalollinen, että se näyttää meille se koha. Pea se luku kavatsus pole siinä, että meidän peaks praegusella ajalla nyt leitmaan se ajalollinen eteni rohuajat. Panemme tähelle siitä, että eteni rohuajas on mittu erinevait tain, akaa 2 nimettäkse. On elupuu ja on hea ja kurja tuntmisen puu. Nentestä me rääkimme rohkem teisillä piiplituntitella. Aga praegu panemme tähelle, että inimisen yleisanne oli eteni aeta harima ja hoituma. Ja se annat meille vaatenurkka yltiselt, missä peaks olema inimisen suhtleminen lootuseka. Me teemme kyllä, että praegusella ajalla vaikka paljon ytletakse siitä teemasta. Ja kui mä olen tähelle pannut, niin kahjuks on käynytkä niin, että kui selliset rinkkonnat, kes on yltiselt ristiusu vastu, on ytlennyt lootuskaitse puolesta, niin sepärast mitmet kristlaset on hakkannut mötlemään, että kristlasten yleisanne on olla lootuskaitse vastu. Ja teiseltä puolelta saan kyllä aru, kust se mötte on tullut takaa. Minun mielestä se on vaikka Jumal kartmattu mötte. Että kristlaista peaks olemaan lootuskaitse vastu. Kun lootuskaitse on hea asia, ne ei peaks sitä tekemään. Akka hea on samalla ajalla mälettätä se, että meille kristlasille tämä maailma ja se lootus, se ei ole tähtsama asia ja se ei ole meidän taatlus. Me saamme hoitaa meidän maailman lootusta ja odottaa sitä, kuin Jumal tekee kaikkea uudeksi, kun tämä on meille lupannut. Ja siis luemme psalmista 16 kuni 17. Ja 2 psalmia. Ja Jehova Jumal keelasi nimestä ütles, kõigist aiapuudessa võid küll süüa, aga hea ja kurja tundmise puussa ei tohi süüa, sest päeval, mil sa sellest sööd, pead sa surema. Aitäh. Siin Jumala annab esimese seaduse, tema esimese kasvu. Jumalan seadus on ollut maailman alkuisesta. Silloin ihminen sai tehdä kaikkea muu, aga ainut yksi asia oli keelattu. Älä söö sest yhdestä puusta. Missä ytlep meille? Missä ytlep meille ihmisestä? Ja ehkä se ytlep meille sest, että Jumala loi ihmisen moraaliseksi olevuseksi. Ihmiselle on asjusi, missä on tälle hea ja missä on halpa. Ihmiselle on asjusi, missä on keelattu ja missä pole. Ja se pole enesestä muistettavuus. Kui ihminen oleks ainut looma, kas miski oleks meitä keelattu. Kas on naku Nietzsche ytles, että kun Jumala on surnut, minkin pole keelattu. Yltiselt me ei mõtle, että näiteks loomat on moraaliselt olevuset. Kui tiiker tappab antiloop, se pole morv. Aga kui iniminen tappab teise, se on morv, se on pattu ja se on keelattu. Ja jopa maailman alkuisesta iniminen looti moraaliselt vastuttavaksi. Ja jopa alkuisessa Jumala antis tälle seaduse, mitä tämä peaks austata. Ja luemme psalmista 18 kuni 23.
ma loen siis. Ja issand Jumal ütles, inimesel ei ole hea üksi olla. Ma tahan teha temale abi, kes tema kohane on. Ja issand Jumal valmistas mullast kõik loomad väljal ja kõik linnud taeva all ning tõi inimese juurde, et näha, kuidas tema neid nimetab. Ja kuidas inimene igat elavat olendit nimetas, nõnda pidi selle nimi olema. Ja inimene pani nimed kõigile kariloomadele ja lindudele taeva all ja kõigile metsloomadele, aga inimesele ei leidunud abilist, kes tema kohane oleks. Siis issand Jumal laskis tulla raske une inimese peale ja see jäi magama. Siis ta võttis ühe tema küljeluudest ning sulges selle aseme taas lihaga. Ja issand Jumal ehitas küljeluu, mille ta inimesest oli võtnud naiseks ja tõi tema Aadama juurde. Ja Aadam ütles, see on nüüd luu minu luust ja liha minu lihast. Teda peab hüütama mehe naiseks, sest ta on mehest võetud. Aitäh. Siin Jumal teab, milline tema looma inimene on. Ja siin Jumal ütleb, et inimesel ei ole hea üksi olla. Siis inimene on lootu suhtlema ja olema teiste inimestega. Inimene on lootu suhtlema ja olema ka Jumalaga. Inimene on põhimõtteliselt sotsiaalne olevus. Ja näiteks just seepärast me olemme nyt siin yhdessä Piipli lukemas ja emme ole yksi kotus sitä lukemas. Jumal tahab, että me olemme yhdessä. Mä tean, että mitmelle ihmisistä ja ehkä teistä ka lemmikit on armsat, akka se Piiplikohan järki ainut loomat ei ole ihmiselle piisap, vaan ihminen on luotu olemaan teistä ihmisten kanssa. Ja just eilen mä ytlesin yhden kollegin kanssa ja tai ytles mulle, kui mitmelle ihmiselle tämä korona-aika on ollut vaikka raske, kui nende on pitänyt olla yksi. Meitä on erinevät ihmisiä, teiselle meilti rohkem olla yksi ja teiselle ei niin paljon aikaa, kui me pääks pik aika olla yksi. Mä arvan, että se ei kellekin ole hea asia. Niin paljon ihmiselle hea olla. Siis on vaikka huvittav koht se, kui siinä nainen lootakse. Ja siinä yteltakse, että nainen looti mehelle apiksi. Ja tean, että sest mitmet on praegusel ajal Piiplille vihastunut ja on mötletty niin, että se otaptab naisi. Aga mä ytlen niin, että kes niin mötlep voi ytlep, niin ei toellisesti saa aru Piiplistä. Kun me luemme koko Piipli, niin Piipli järki ei ihmiselle ole suurem ylesannet kuin aittata teisi, olemaan teisille apiksi. Ja toellisesti se, että sä olet teisille apiksi, se ei ole otav, se ei ole halpa asia, vaan se on jopa kaikkein austattu asia siinä maailmassa minun mielestä. Oppita tuntumaan Jumala ja aittata teisi. Pohjimmotteellisesti se on se, mitä meidän peaks tekemään. Ja muitukisesti kaikkein suurin esimerkki meille on Jeesus Kristus, kes tuli inimestä apiksi ja kes tuli, että voiks meitä päästetä. Siinä on meille esimerkki siitä, että mitä on olla austattu, olla teistä api, olla teistä sulanen, kassu sulanen ja Vanhassa testamentissa ainakin. Selke loimme vielä ne teise peatukin 2 viimeistä salmia, mä voin isäni luketa. Seepärast jättä mees maha oma isä ja ema, niin hoijap oma naise poole, ja nemat on yksi liha. Ja nat olit molemmat alasti, Aatam ja tema nainen, eka häpenenut. Bibli on vaikka selkeä, että alkuses Jumala loi inimisen naiseksi ja meheksi. Se jopa paremmin se ytlettiin ja nyt se
yhdeltäkö se teisi korra. Ja iniminen looti naiseksi ja mieheksi olema teineteiselle abi. Elämä yhdessä ehkä siis abielus. Sitä tähendää siinä, kui kirjoittatakseen, että nat on yksi liha. No praegusella ajalla läänemaailmasta Bibli tosi se on tullut monelle vaikka epäselkeksi ja mitmet voiteltavat sitä ja sitä vastu. Ja onkin Bibli, kun me luemme Bibli, niin on vaikka hea tähelle panna, että abielu pole Bibli järki inimestä oma leijuttis, vai se on yksi pohjimatte, milliseksi Jumala inimisen loi. Naisen ja miehen abielu on Jumala määräys. Vaikka kun luemme Bibli hiljen ja teamme elu, niin abielu pole kaikille. Voipka elata yksin. Vaikka alkuisessa se Bibli-opetus oli vaka selkeä. Oli mies ja nainen ja nämä oli luotu elämää abielus. Ei ollut häpeä, vaan näitä oli alasti. Vaikka hiljen tulee häpeä ja mittu epäselvyys ihmisen osaksi. Ja sest me olemme rohkein järkmisellä korralla. Aga lopuksi tähän vielä panna kokku. Meidän kysymys oli siis, että kes on iniminen? Bibli järki iniminen looti naiseksi ja mieheksi. Jumala näo järki. Jumala pildiksi. Iniminen on sama aika mullast, ehkä samasta tämän maailman materiaasta valmistettuna kuin luomat, aga iniminen pole ainut seta. Jumala on antanut inimiselle elävä hinke ja se perästä tämä on erittiivi. Iniminen on vastuttav Jumala ja teistä inimestä ees. Iniminen on moraaliselta vastuttav ja koippole tälle lupattu. Inimisen pole hea olla yksi. Tämä on luotut olema teistä inimestä ja pohjimmottelliselta elämä abielus. Vaitteamme, että kaikille abielu ei ole se elu voi elata yksikään. Ja Jumala luotuna ikka iniminen on tähtis. Ja selle pohjipka meidän läänemaailma inimoikuset. Ja minun mielestä on vähän kurpeet yltiselt tällä ajalla rääkitakse väga paljon inimoikusista, aga natkes kaikke rohkeam rääkivät inimoikusista ei yltiselt saa aru, että inimoikusten pohja on toellisesti Jumala töös. Ja kun sitä hakkaa mõtlemaan, niin se on jopa väga imeellistä, millisen väärtuse me annamme ikkalle ihmiselle. Ja voiko olla teisi? Me mõtlemme, että kaikilla ihmisillä on oikusi, vaikka nat oleks näiteks kuritekijä vanklas. Vaikka nat oleks haike vanur, voi arenku puututeka. Ja mä väga hästi voin suutta kujutlema sellise ühiskonna, kus näiteks kriminaalit, haiket vanurit ja arenkupuututekat tappetakse, kui se poleks, kui seal poleks seda mõtteet, ikka inimene on tähtis. Et kõik inimesed on tähtiset. Ja mä en tiedä, kuidas ne ihmiset, kes ütlevät paljon inimoikusten puolesta, kun nad ei usu Jumalasse, niin kuin nad mõtlevat niin, että ikka ihmiselle peaks olema selliset oikuset, kuin ne ei Jumalalta tule. Sooviksin, että meillä oleks nyt sellainen iniminen, voiksin kysytä. Mut selkeä, mä arvan, että nyt voimme avata kysymykset ja mistä teille tulee mieleen kysymyksestä. Kes on iniminen?